Tää on pikkusen liian kuumaa, mun täytyy saman verran vettä kun on maltaita. Pitää varovasti, niin ei pölyä niin erin paljon. Ruista pikkusen sekaan sinne ja yleensä käytän kaksi pussia näitä. Toiset käyttää enemmän, mutta sahtia on maistanut ensimmäisen kerran joskus 60-luvun alkupuolella enomiehellä. No valmistus, innostus tuli siitä, kun muutettiin tänne 86 vuonna. Muutettiin tänne ja mä ajattelin, että jotain vanhaa perinnettä täytyisi ruveta niin pitää yllä. Vesi jäi vähän pieniä, mutta pannaan pikkusen lisää. Ja sitten mulla on velipoika on oululaisella, se on tuotekehittelijänä, niin mä soitin silleen, että missä asteessa tuo mämmin oikein imellytetään sitä. Se kertoo, että ihmetteli, että mitä se sillä tiedolla teet. Mä sanoin, mä teen sahtia. Se kertoo, missä asteessa mämmin lähtee imellyttää. No, nyt on aina hyvän tuntusta ja näköistä. Nyt jätämme tämän 3–4 tuntia niin sanotusti imeltymään. Laitetaan tuohon noin, niin voidaan seurata sen lämpötilaa. Lämpimänä. Näitä ei pakko ole laittaa, mutta perinteisempi tapahan on se, että kun tehdään niin sanotusti valurautapadassa, imellytetään, eli tämmöisessä padassa kuin tää on. Joo. Että missä ei montaa kertaa, sanotaan 4–5 kertaa vuodessa. Sehän on juhannussahti ja joulusahti, ne on vakiot. Ja samalla. Yleensä kun mä teen sahdin, niin, tai joku jos kysyy, että saisiko, niin mä sanon kyllä, sit saako tilaa tarpeeksi aikaa, että mieluummin 5–6 viikkoa ennen juhlia. Pari kipollista vettä sinne. Koska mä käytän sen vähintään 4 viikkoa. Sitä sahtia tuossa kylmähuoneessa, että se käy hiljaa. Tää ei ole tän kumposempi nyt. Tää jätetään taas tunniksi tää muhimaan. 6–7 ton jälkeen. Lämpötila täytyy olla 3–5 asteeseen, sitten se säilyy. Sahtimestaruuskilpailuihin on osallistunut vuodesta. Taas vettä sinne. Pärjäämistä, mutta sen jälkeen on voittanut 4 Hollolan sahtimestaruutta. Ja sen myötä sitten joutunut osallistumaan makua ja katajaa käytetään sen. Se nostaa sinne lähelle 100, vaikka se muutaman kerran pulpahtaakin, niin sitten kun se on siinä vähän aikaa, niin sitten päästään laittaa se kuurnaan.
oli vähän. Hollolan sahtikisoissa on aina ollut 5-8 osanottajaa. Ja siitä voittaja lähtee SM-kilpailuihin ja siellä on osanottajia ollut 30-36. Tässä me ollaan tämä 3-4 kuupallista aina kerrallaan. Noin. Siinä se jäähtyy. Ei sitä paljon ole tussia. Se on minusta vähän sellainen epämiellyttävä haju. Näkyy raanakin. Hän muuttuu mullaksi täällä. Väri näyttää hyvälle ja pikkusen tulee kuohaakin pintaan. Ei muuta kippistä. Ihan on juotavaa.